No heippa kaikille! On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika. Näkyyköhän nämä ollenkaan nämä kortit, kun siellä on toi vastavalo? No me ollaan tässä nyt tämä alkuvaihe, tämä sekoittelu. Sekoitteluvaihe vai mitä Nita? Ollaan tämä alku vaan tässä ja sitten mennään parempaan spottiin. Jaetaan tässä kortti. Saatte tota jäämeren ja vuorten energiaa sinne kotiin tämän videon myötä. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti meille tänään? Meidän iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Mikä se on? Mikä se on? Sieltä. Syvä tietämys, deep knowing, on meidän ensimmäinen kortti. Joo, jotain. No, katsotaan eteenpäin. Okei, siellä on intuitiivinen näkemys. Syvä tietämys, intuitiivinen näkemys. Miksi? Okei, nyt siellä halutaan kyllä. Mulla on jotenkin sellainen olo, että on kyse niin kuin omasta sisäisestä maailmasta. Miksi? Miksi? Syvä tietämys, miksi? Nyt siellä ratkee joku syvä tietämys, kyllä. Et miksi? Lisätietoa, mistä tässä on kyse? Mistä tässä on kyse? Tuosta. Joo, on siellä joku oma juttu. Miekkojen nelonen tuli sieltä ekana. Oma juttu. Miekkojen nelonen muuttuu sieltä. Miekkojen ritariksi ja maljojen ässäksi ja taikuriksi. Sitten siellä on myös hallitsija ja lanttien vitone. Hyvä. No niin, loistavaa. Miekkojen kymppi. Se on loppu. Nyt se homma on niinku käsitelty. Vaunut. Jep. Kuolema, uudelleen syntymä. Miekkojen kakkonen. Sauvojen kymppi. Sauvojen kymppi, miekkojen kymppi. Huhhuh. Ja oppiläksynä, miekkojen kolmonen. Ihanaa. Nyt se sydän aukeaa sieltä. Miekkojen kolmosesta maljojen ässäksi. Lähdetään katsoa tätä läpi. No niin. Jonkun teistä täytyypi siellä näköjään työstää jonkinlaista menneen elämän blokkia, estettä. Ja se menneen elämän blokki näyttäytyy sulle sun elämässä varjona. Joku on joskus kysynyt, että joo, kerro mistä mä tiedän, mitä mun tiedostamattomassa mielessä tapahtuu, jos se kerran on tiedostamatonta mulle.
Ja vastaus tähän on ne huikeat lahjat, jotka meillä tätä työtä varten on, sen työn tekemistä varten. Miekkojen nelonen on meidän triggerit. Eli se, jos sä triggeröidyt jostakin. Miekkojen ritari. Miekkojen kymppi ja miekkojen ritari. Pysyykö toi pystyssä, jos mä otan tän täältä? Siinä on. Siinä on, kuulkaa, triggeri. Ja se, mikä on triggeri, on sitä, että jos me kohdataan tilanne, jossa tapahtuu niin, että meissä nousee epätavallisen voimakas tunnereaktio. Jokin sellainen tunnereaktio, joka me ulkoistetaan jostakusta muusta johtuvaksi. Mitäs täällä tapahtuu? Nyt se pysyy siellä. Joo, joku sellainen tunnereaktio, joka me ainakin koitetaan ulkosta, niin että se johtuu, että se on jonkun muun vika. Meillä voi esimerkiksi käydä niin, että me joudutaan lapsena vaikka sellaiseen tilanteeseen, jossa joku vaikka saa meidät aivan valtavan suuren, vaikka häpeän valtaan. Ja sitten me kohdataan joku samantyyppinen tilanne aikuisena. Ja se tilanne ei ole lainkaan niin paha kuin mikä meidän reaktio siihen tilanteeseen on. Eli me niinku ylireagoidaan. Ja ne tilanteet voi hyvinkin olla sellaisia, että niissä on oikeasti aihettakin reagoida, mutta me reagoidaan ihan yli. Se on se juttu. Ja nyt kun sä työstät tätä asiaa, niin se avaa oikeasti ihan uuden elämän sulle. Ihan uuden. Miekkojen kymppi, sauvojen kymppi. Ja se avaa sun kaksoisliekkimatkan. Se avaa sun pyhän feminiinienergian. Se avaa sulle sun transformaation. Se tuo runsautta. Ja siellä on siis nyt sulla todellakin jotakin. Miekkojen kolmonen, lanttien vitonen, sauvojen kymppi, miekkojen kymppi, joka estää sun kasvua. Ja se on sun se varjoelementti. Sun varjo, joka on ollut sulta pitkään piilossa. Ja sä oot esimerkiksi saattanut miettiä, että se on saattanut näyttäytyä sulle esimerkiksi niin, että sä oot ihmetellyt, että miksi mä pystyn tekemään rahaa, lanttien vitonen. Tai miekkojen kolmonen. Miksi mä en löydä sitä mun elämäni rakkautta mistään? Eli mikä on se varjo nyt tässä? Ja miksi se on niin piilossa minulta? Eli tää liittyy johonkin sun menneeseen elämään. Sä oot kysynyt. Siellä oli meillä tää why. Sä oot kysynyt sitä, että mistä tää johtuu. Se liittyy johonkin sun menneeseen elämään. Ja sun todella täytyy sukeltaa syvälle tässä asiassa. Ja mulla on sellainen olo, että sä oot niin kuin työntänyt tätä asiaa jonnekin, vähän niin kuin jonnekin taustalle jo pitkän aikaa. Koska nuo miekat ja sauvat on päässyt kasvamaan niin kuin tonne ihan kymppeihin saakka. Niitä on paljon siellä. Ja siellä sulla on jotain sellaista meneillään, josta sä et ole saanut selvää, että mitä se on ja mikä juttu se on.
Miksi mä en saa ansaittua rahaa? Miksi mun elämässä ei ole sitä mun elämäni rakkautta? Miksi musta tuntuu siltä, että mä pääse pois niin kuin itteni tieltä joissain asioissa? Mä oon niin kuin itse itseni tiellä. Ja se, mitä täältä on tulossa, on sun paluu takas sun oman sisäisen lapsen pariin. Paluu siihen menneeseen elämään ja sitten niiden asioiden loppuun saattaminen lopullisesti. Ja se, mitä tästä tulee seuraamaan, on sun oma sisäinen luottamus. Susta tulee hallitsija ja taikuri. Sun oma sisäinen luottamus ja maadoittuneisuus. Ja se, että sieltä alkaa niinku virtaamaan taikuri, semmoista ja maljojen päässä, sellaista niinku ihan uudenlaista sun ideat alkaa niinku kukoistaan. Siellä alkaa virtaamaan uudenlaisia ideoita koskien runsautta. Ja runsautta koskien mitä tahansa sun elämän osa-aluetta. Ja sitten jotkut teistä on ollut sellaisten ihmisten kanssa, sellaisissa parisuhteissa tai parisuhteessa, jotka on ihan vaan olleet ihan oikeasti tosi uuvut. Ne on voinut olla narsistisia kumppaneita, toimintatapa, johon on liittynyt narsistiset kumppanit esimerkiksi. Ja mulla on sellainen olo, että sun triggerit ikään kuin ohjaa sua nyt pois näistä. Ne osoittaa sulle uutta tietä siten, että sä saat jotain eri vaihtoehtoja. Ja sit siellä on uusi alku. Täällä on joku ihminen, joku toinen ihminen. Ja tämä ihminen on, tämä on niin kuin sun sielun kumppania siis tarkoitan, maljojen ässä. Tämä ihminen on joku, joka on dynaaminen. Joku, joka on tosi maadottunut ja jolla on taloudellisia asioita koskevaa tietoutta ja kykyjä. Ja taikuri myöskin on täällä. Tai sitten jollekin teistä tämä ei ole sielun kumppani, vaan tämä on jokin muu mahdollisuus. Joku luova mahdollisuus, joka haluaa tulla sulle. Ja koska sä oot nyt tehnyt sen sun työn niiden sun triggereiden kanssa, niin sä näet sen eri tavalla, tämän mahdollisuuden, joka sulle tarjotaan. Oli se nyt sitten mitä tahansa, mikä tahansa se mahdollisuus. Eli sanotaan, että siellä sun menneessä elämässä on nyt todella sit jotakin, joka vaikka blokkaa sun luovuuden. Niin tämän asian työstäminen avaa sen. Ja tähän liittyy jotakin maljojen ässä, jotakin koskien sydänkeskuksen parantamista. Ja sä pystyt kattoon tätä mahdollisuutta, jota sulle tarjotaan, niin eri näkökulmasta. Eli esimerkiksi menneisyydessä sä oot esimerkiksi saattanut jättää tämän sulle tarjotun mahdollisuuden käyttämättä. Sulle on vaikka tarjottu jotain tiettyä polkua, tietä. Sanotaan nyt vaikka urapolkua. Mitä tahansa tietä, joka olisi niin kuin todella johtanut kohti vaunut, kohti jotain sellaista, mitä sä oot aina toivonut. Niin sä oot saattanut hylätä sen tarjouksen, koska sä oot ajatellut, että miekkojen kymppi vaunut, sä oot ajatellut siitä niin kuin eteenpäin liikkumisesta, että ei. Ei tosta hommasta ei tienaa sellaisia rahoja.
joten mä ryhdy siihen. Mutta nyt sä näet tämän jutun niin kuin käytännölliset puolet, kyllä. Toki, koska meidän elämässä on hoidettavana ne käytännöllisetkin jutut, kuten muun muassa raha-asiat. Eli sä näet sen kyllä, mutta nyt tämä ei ole niin kuin sitä toksista käytännöllisyyttä, joka sanoo meille, että kyllä, se pitää olla joko näin tai näin. Se pitää olla joko tämä A tai tämä B, jotta mä voin saavuttaa mun elämässä runsauden. Et ei näin, vaan sä avaat itses niinku ihan eri tavalla muillekin mahdollisuuksille, koska niiden sun blokkien työstäminen avaa sussa olevan luovuuden. Sillä tavalla, että sä huomaat, että on olemassa muitakin vaihtoehtoja. Suhun syntyy tämä intuitio ja tämä syvä tietämys. Sun ei enää tarvitse käyttää vaan niinku sitä sun loogista mieltä. On olemassa muitakin vaihtoehtoja saavuttaa runsaus kuin vaan se A tai B. Tämä kaikki syntyy niin kuin tästä hyvästä nyt sitten. Ja jollekin tämä sitten taas on rakkauden mahdollisuus. Tai voihan tämä olla molemmat. Jonkin luovan polun mahdollisuus ja rakkauden mahdollisuus. Ja tämä elvyttää sitä sun niin kuin ihanaa sisäistä lasta. Sun innostuneisuutta, sun iloa ja kaikkea sitä. Sitten jollekin mä näen tämän niin kuin ihmisenä, joka haluaa auttaa sua. Et siellä näkyy joku, joka haluaa auttaa sua. Se on jollekin. Ja jotta sä pystyt tuomaan sun pyhää feminiiniä esiin, jotta sä saat tämän transformaation nyt aikaiseksi, jotta sä pääset sinne seuraavalle tasolle, koskien sitä, kuinka sä ilmaiset rakkautta tässä maailmassa, jossa on siis kyse meidän omista kyvyistä ja niiden käyttöönotosta, se on sun oman valon loistamista. Ja sun kykyjen tuomista ja ilmaisemista tässä maailmassa, niin nämä blokit on niin kuin läpikäytävä. Ja laajennetussa mennään katsomaan lisää sitä, mitä tämän blokin poistamisen jälkeen tapahtuu niille, joille tämä vanha toimintamalli ja blokki on koskenut nimenomaan rakkautta. Eli nyt kun tämä menneen elämän blokki on poistettu, niin täältä on heti jokin uudistuminen rakkauden suhteen tulossa sulle ja tälle toiselle. Tämä on uusi mahdollisuus. Uudelleen syntymä teille kahdelle yhdessä. Eli sitä me mennään katsoa laajennettuun. Eli te, joilla tämä resonoi, niin nähdään siellä. Tämän videon kuvausosiosta sä löydät linkin laajennettuun tulkintaan. Ja kaikille teille muille kiitos ihan valtavasti, jos sä tykkäät tästä videosta, jos sä jaat tämän jollekin sellaiselle, jolle tästä voisi olla apua, jos sä jaat tämän sun omalla Facebook-seinällä. Kiitos ihan valtavasti, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Ja kaikkein suurin kiitos sinulle, ihana rakas valo, siitä, että sinä olet siellä. Me kuullaan yli huomenna taas. Ihanaa tätä viikkoa kaikille, ihanille rakkaille. Moikka!